Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me mennään siis Jumbon normaaliin shoppailemaan. Ja me näytetään sitten mitä me ollaan ostettu. Ja. Moi kaikki! Ja me ollaan nyt autossa ja me ollaan hetken päästä Jumbossa. Niin muistakaa tilata meidän kanava. Ja joo. Me ollaan nyt täällä Jumbon parkkipaikalla. Ja me lähdetään kohta normaaliin. Nyt me ollaan normaalissa. On ihan kaikenlaista. Mä en tajua mitä mä ottaisin. Ajattelin ottaa niinku jonkun tällaisen. Ehkä mä otan tällaisen, mutta ehkä eri värisen. Sittenkin tän, koska tää näytti tosi kivalta. Anna, pitäisikö ottaa tämmönen popcorn-juoma? Tai sitten tommonen tuolla alhaalla oleva Snickers-juoma? Ota Snickeri. Okei, mä otan Snickersi. Nyt mä oon täällä XS-leluissa, joo. Kohta alkaa taistelu. Jee! Moikka! Ollaan Squishy-osastolla, tää on niin ihanaa. Mä haluaisin tällaisen ja sitten vielä tällaisen. Tää on niin pihmeitä. Ja sitten myös tällaisen ja tällaisen ja tällaisen ja tällaisen. Niin haluunkin. Ja sitten myös tällaisen. Tää on niin shippi. Ja tällaisen. Ja sitten tällaisen ihan mini. Minecraft-osastolla on vain yksi. Ei tää on Minecraft. No, ihan sama. Tällä osastolla on vain yksi ainoa asia, mikä on mun mielestä kiva. Tämä ihana Minecraft-kissu. Ja siis mun lempieläin on kissa. Niin mä ehdottomasti haluaisin sitä kissan, mutta ei mulla ole rahaa ostaa sitä. Harmi. Kokeillaan näitä squisheja. Tää on niin ihanaa. Tässä on myös tämmönen banaani. Banana. Panskulikarilu. Tää on niin ihania. Täältä oli koiraskuisi. Oi, tomaatti. Oi, tää tuntuu ihan sairaan hyvältä. Sitten on vielä tämmönen. Tää, niin se tuntuu ihan sellaiselta kissan tässä squishilta. Kaikki nää tuntuu siltä. Oh my god. Kuinka paljon nää oikein maksaa? Mitä nää oikein on? Aivan sama. Ollaan mun yhdestä lempiosastolla, jossa on sleissejä. Mä niinku leikin näillä, koska nää on niin ihania. Ja mun lempi näistä on tää, koska tää on niin ihana. Ainakin tässä hyllyllä. Kapperi. Tää on aika iso. Tälle ei ehkä pystyis ratsastamaan. Täällä ei oo mitään. Ollaan menossa syömään. Ja minnes me ollaan menossa syömäänkään? Hesburgeriin. Jee! Kiva. Me sanotaan siellä, että miten me syödään ja minkälaista hampurilaista, nähdään sit hetken päästä. Joo, sitten kun me ollaan siellä, niin kuvataan taas. Heippa! Meidän nämä ateriat nyt tuotiin. Eli valmistui ja me käytiin hakemaan. Eli mulla on tää kanaha-ateria. Ja mulla on kerrashampurilainen. Ja mulla on kanaha. Mä oon jo valmis, mutta mä odottelen vielä, että Elsa syö loppuun. Ja sitten me käydään testaamassa toi pikkulaisten leikkipaikka. Mut siinä lukee alle 10-vuotiaille, niin me päästään siihen. Joo, elikkäs me ollaan nyt autossa just tultiin ja nyt me
aiotaan lähteä takas kotiin. Ja siellä me tehdään mini-ostest. Niin joo, heippa! Nähdään siellä! Moi! Eli nyt me näytetään ostosten esittely, mitä me ostettiin normaalista. Eli Anna, sä voit aloittaa näyttää. No ihan ekaks mulla on tällaisia juttuja. Tähän voi laittaa jotain, vaikka tehdä vähän niinku oman parfuumiin. Sitten täällä voi säilyttää jotain juttuja, jos haluaa vaikka, jos lähtee matkalle ja ei tarvii ottaa ihan kokonaista vaikka rasvapulloa mukaan, niin voi laittaa tähän jotain. Joo. Sitten mä näytän. Eli mulla on tämmönen tabletti. Tässä on tämmönen kynä, mihin voi niinku piirtää tähän tablettiin niinku tämmösiä juttuja. Sitten voi niinku poistaa tästä tälleen. Et joo. Sitten mulla on tällaista pinkkiä sinitarraa. Tää oli oikeesti tosi halpaa. Tää oli vaan 80 senttiä. Niin joo. Ja mullakin on sama pinkkiä sinitarraa. Joo, ja mä ostin tätä, koska tää oli tosi halpaa ja mulla on loppunut mun sinitarra. Joo. Ja sit mulla on yksi mun lemppareista. Eli tää. Tätä voi semmonen... No, kaikki tietää, miten tätä käytetään, mutta... Skincare-panta tai silleen. Niin, tällainen voi laittaa tähän. Okei. Sit mä ostin tämmösiä aimäskejä, niinku mitä pistetään tähän. Joo. Joo. Sitten mulla on viimeiseksi näitä. Tällaisia kumilenksukoita, että jos haluaa tehdä jotain sellaisia lettejä tai laittaa jotain kampausta ja haluaa laittaa kunnolla kiinni, niin voi laittaa näitä. Mulla on niinku valkopinkkiä tää koko mun ostosjuttu. Sitten viimeiseksi mulla on tämmönen Snickersin juoma. Ja joo, siinä oli meidän video. Joo. Ja uudestaan muistakaa tilata meidän kanava. Ja kiitos kun katsoitte tämän videon. Ja nähdään seuraavan videon parissa. Moikka! Moikka! Oikeesti poista. Ja...